Ja sitten venytellään spagaatteja. Aloitetaan etureidellä koroketta vasten. Otat polven ihan kiinni. Peppu kiinni kantapäähän ja 30 sekuntia pysytään. Meidän takajalan nilkkaa. Hyvä. Sitten Peppu haalee siellä lonkaa koukista ja pidät kädet polven päällä tai sit voit pitää sormia siellä takana. Noin. Kumpi on venyttää sua enemmän ja ojennat sen takajalan nilkkaa vatta sisään ja veny lonkan koukistajassa. Minuutti ollaan. Painat vähän alemmas. Vielä 10 sekkaa. Hyvä. Sitten siirrät sen etujalan sinne korokkeelle. Takareisi venyy ensin suoraan sinne eteen. Ojennat etujalan varvasta ja takajalan varvasta ihan keskellä. Pysytään 30 sekuntia. Voit pitää käsiä siinä päällä tai maassa, ihan mikä venyttää eniten. Selkä pitää olla ihan suora, että venyy. Toivot, että sitä korokejalasta pikkurilli on maahan päin. Pikkuvarvas ja iso varvas ne on kaukana maasta, niin sitten on auki kierto siinä jalassa. Sitten siirrät kädet toiselle puolelle ja pidät pepun ihan vierekkäin siellä molemmat kankut. Hyvä. Sitten toiselle puolelle. Tässä pitää olla tosi tarkkana, että lantio ei pääse kääntymään, vaan ne ajovalot on sinne eteenpäin. Pidät käsiä niin alhaalla, kun saat. Joku voi ehkä saada kyynärpäätkin maahan. Joku ei. Kunhan asento pysyy hyvänä. Sitten pakara, eli menet vähän lähemmäs, otat etujalan koukkuun ja ihan suorassa ja venytetään 30 sekuntia. Hyvä. Sitten lähdet laittaa spagaattiin päin. Liuut alas. Ihan oikea asento siellä. Peput vierekkäin. Ja ollaan minuutti. Ja kädet voi olla joko tuossa, missä fannilla on. Tai sitten voi laittaa pepun viereen. Fanni näyttää. Noin. Pysyt ryhdikkäästi siellä. Koska pysy ihan paikoillaan. Et korjaile koko ajan. Tai pumppaile, vaan pysyt siellä istumassa koko ajan. Ojennan nilkkoja myös koko ajan myös takajalasta.
Sitten tulee viimeiset 10 sekuntia, nostetaan kädet ylös ja lähtee nyt ja pysyy. Koita pitää kädet ylhäällä. Pidä. Hengitä syvään. Ja pois. Hyvä. Sitten teet toisen puolen.